Suomessa vittu muumipaska on parasta vitun paskaa. Vedän käteen. Tuutikki, minulle tuli sukkela tunne, että emme ole täällä uimahuoneessa uimassa. Kun kävimme uimahuoneessa uimassa, kävimme uimassa uimahuoneessa. Muumipeikko! Mitä? Kai me nousemme aamulla ylös. Miksi sinä minulta kysyt? Teillä on täällä kerrassaan oivallinen hiihtomäki. Mitkä vekottimet sinulla on jalassa? Nämä ovat sukset, saksi. Mainiota kullia. Sattuisikohan teillä olemaan sitä yhtään lisää? Ei täällä. Tunnen itsessäni suden. Ei vittu mikä turrihomo. Enpä tiedä. Minä pidän pikkukullista. Kelpaako? Hemulivieraamme on aivan mahdoton hirtti. Niin on. En ole kovin vahva tai urhea, mutta voisin olla vahva tai urhea. Muumeilta elämää oppia voi.